Tervetuloa seuraamaan Karrow Oyn rehellistä puhetta autokaupasta videosarjaa. Jakso numero 9 käsillä ja lauteilla. Tänään Turun Tauti urheilupodcastin hostit Pihis eli meikä sekä Reunanen ja tietysti shown päätähti Karrowin yrittäjä Oskari Oksanen. Kyllä. Mitä äijät? Ei mitään. Me oltiin jakso 1 ja muistaakseni myös jakso 2 oltiin fiittaamassa näissä silloin, kun tämä videosarja oli ihan alkutaipaleellaan. Te olette sitten Makken kanssa tehnyt jo ihan hyvää ryppää jaksoja. Siellä on aiheena ollut muun muassa kuluttajasuojaa. Sitten viime jaksossa taidettiin puhua vähän eri käyttövoimista. Mitä kaikkea sieltä aiheellistoista on löytynytkään? On siellä just rahoituksesta ja käyttövoimista ja kuluttajasuojasta ja ihan kaiken näköistä. Ollaan jo keksitty ja vielä keksitään lisää. Ja tänään on muuten sitten semmoinen aihe, että tämä aihe on jokaista meistä lähellä. Kaikki me ainakin jollain tavalla ollaan ehkä keskivertokuluttaja ainakin intohimoisempia auton hoitoa kohtaan. Ja autohoito tosiaan tänään kun aiheena on, niin mä voisin esittää molemmille tämmöisen niin sanotusti lämmittelykysymyksen, että kuinka usein äijät pesee oman autonne? Liikaa. Ja sulla on ainakin pestävää tavaraa tuossa piha täynnä. No, ei varmaan oma auto jaksa sen jälkeen pestä ihan yhtä tiheästi kuin Reunanen tekee. Mä pesen tihemmin kuin Reunanen. Mä pesen kerran päivää. Okei, kato, kun mullakin oli tähän alkuun heti kysymys. Se oli oikeastaan osoitettu Reunaselle, mutta mä voin ensiksi vastata hänen kysymykseen. Mä pesen ehkä 1 kerran 2 viikossa. Mulla ei oikein ole mitään semmoisia tiloja tai paikkoja, kun asutaan tuossa jokirannassa, niin siellä parkkihallissa nyt ei oikein ole mitään mahkuja autoa pestä. Siellä ei ole myöskään mitään pistorasioita, että pystyisi oikein imuroimaan autoa välttämättä, niin se vaatii sitten aina sen, että menee johonkin paikkaan, jonnekin muualle. Esimerkiksi tulee tänne Karrowin pesuhalliin hoitamaan asiaa. Mutta Reunanen, mä tiedän ja Ose tietää ja varmaan jotkut Turun Tauti urheilupodcastin kuuntelijat tietää tämän videosarjan katsojat, ei välttämättä niinkään, mutta sullahan on jonkinnäköinen fiksaatio auton pesemiseen. Ja tämä mun kysymys, jolla mä ajattelin nyt tämän autohoitoa käsittelevän jakson aloittaa, kuuluu seuraavasti, että mikä on sun ennätys, että kuinka monesti sä olet 1 päivän aikana pessy auto? No 1 päivän aikaa en ole pessy useampaa kuin 2 kertaa, mutta useasti on pessy auton kyllä 2 kertaa saman päivän aikaa. Ja, se on johtunut siitä, että tullut vettä kesken päivä, että mä vaikka aamulla ajatellaan, että joku lauantai, sunnuntai päivä ja ehkä lauantai-päivä vielä ennemminkin ja mä oon aamulla pessy auto ennen kuin mä oon vaikka mennyt vapaa-päivää viettää golfkentällä. Sitten kun mä oon tullut golfista, niin tullut vettä ja mennyt auto siitä kuraiseksi. Se mennään pienikin vesisade, kun tulee ja tiet menee märäksi, niin se auto on oikeasti likainen sitten sen jälkeen. Ja sitten illalla mä oon mennyt jonnekin, vaikka sitten jonnekin syömään tai jonkun kaverin luo tai jonnekin illaistujaisiin ja mä en ole halunnut mennä sinne likaisella autolla, niin silloin mä oon pessyt sitten toisen kerran. Mutta tää on tapahtunut monesti, mutta 3 kertaa en ole ikinä pessyt omaa autoani päivän aikaa. Mutta saattanut olla semmoisia päiviä, että mä oon pessyt vaikka koko perheen autot. Niin, useita autoja on pessytkin päivän aikaa, mutta oma auto vaan 2 kertaa. Ja sä saat tästä auton pesemisestä jonkinlaista iloa myös, että näin mä oon käsittänyt. Sä olet myös aina hyvin hikinen ja henkästynyt sen auton pesemisen jälkeen. Se pitää paikkaa. Tämmöinen pieni astmaatikko kun on, niin kyllä se menee ihan urheilusuorituksesta mulle. Ja saan iloa ilman muuta. Ehkä osittain, minkä takia mä myös tykkään pestää omaa autoni niin usein, niin mulla on aika vanha auto, itse asiassa keskivertoikäinen auto mun mielestä, mitä suomalaiset ajaa. Itse asiassa sä voit tähän korjata, jos mä sanon väärin, mutta eikö se ole näin, että semmoinen 12-13 vuotta vanha auto on niin keskivertoauto, mikä täällä meidän liikenteessä Suomessa on? Pisti varmaan siis. Siis mä ihan kun olin lukevina, niin just siis ihan joitain viikkoja sitten uutisen, jostain Ilta-Sanomien autot palstalta, että 12 vuotta vanha autoissa keski-ikäinen. Mulla on just 12 vuotta vanha auto ja faktahan on se, että kun sulla on vanha auto, tai siis faktahan tietysti se, että autohan näyttää luonnollisesti paljon paremmalta silloin, kun se on puhdas. Ja sit kun sulla on vanha auto,
niin jotenkin se korostuu siinä, että sen auton pitää olla puhdas, jotta se näyttää hyvältä. Teille esimerkiksi, kun te ajatte uudemmilla autoilla, niin mun mielestä se niin kuin likaisuus ei näytä niin pahalta siinä. Mutta jos te mietitte vaikka jotain, ajatellaan vaikka jotain hienoa klassikko Mersu tai Bemari tai Porsche tai jotain ihan oikeastaan mitä tahansa autoa, mikä on vaikka 30-40 vuotta vanha, niin kyllä se näyttää ihan eriltä se klassikkoauto silloin, kun se on puhdas versus se, että se on niinku kurainen. Niin vähän niinku sama ehkä idea tuossa taustalla, että minkä takia itse tykkään niin paljon pitää omasta autostani niinku huolta ja tykkään pitää sen puhtaana. Että se yksinkertaisesti näyttää paremmalta ja vanhassa autossa vielä korostuu. Joo, no miten Ose, jos mietitään nyt niin autokaupan näkökulmasta tai tänne saapuvan asiakkaan näkökulmasta, niin sen lisäksi, että auto niin näyttää paremmalta, kun se on puhdas, niin onko sillä minkälaista niin merkitystä, että auto edellinen omistaja on niin pitänyt siitä hyvää huolta ja hoitanut sitä tiheästi? Onko se niin joku sellainen tekijä, joka vaikuttaa auton arvoon, kun tänne tulee asiakas myymään sitä tämänhetkistä autoa, niin näkyykö se jotenkin niin siinä autossa, että hoito on laiminlyöty esimerkiksi? No kyllähän se aina näkyy, että tavallaan, jos nyt miettii vai ottaa Krisu-auton ja ottaa jonkun NS-perussuomalaisen samanlaisen auton siihen viereen, niin kyllä siinä on ero kuin yöllä ja päivällä, että näkee, että onko sitä hoidettu vai ei. Kiitos Ose. Mutta siis ihan oikeasti, mutta niinku, kyllä valitettava surullinen fakta, että ei se nyt silleen kuitenkaan NS oikein hintaan vaikuta. Et kun kaikki on netissä ja aina tingataan ja vingataan, ja niin se on aina se hinta vaan. Ja ei sillä oikein... On ihmisiä, kenellä on tietenkin väliä, mutta valitettavasti suuri osa, niin se on vaan se hintapainotteinen ja vähän sitten se kunto tulee perässä. Joo, mä voisin itse asiassa kyllä ton niinku allekirjoittaa ehdottomasti, koska mitä nyt muutamia niinku, no mulla ei auton vaihtaminen just tällä hetkellä, niinku, vaikka tänä syksynä ei ole ajankohtaista, mutta silloin tällöin kun kysely jotain tarjouksia tosta ja sit korostanut sitä, että tässä on keraamiset pinnotteet ja pesen tämän käsin niinku, sanotaan vähintään 2 kertaa viikossa ja on sitä ja tätä, niin hyvin vähän, niin kun, että myyjät on sanonut se ihan suoraan, että hyvin vähän se vaikuttaa siihen hintaan. Se on just, jos mietit nyt, onko se sitten vaikka 27 900 vai 28 900, et sä sitä tonnia voi siellä laittaa hintaa lisää, jota on käsin pesty ja tää on niinku keraaminen pinnoite ja blää blää blää. Et ei se niinku, ihminen ekana kysyy, että miksi tää on tonnin kalliimpi, sit sä sanot noin, niin se nauraa niinku, että onko se tosissaan. Kyllä, ja sitten tietysti tähän liittyy myös se, että vaikka mä itse siitä on pitänyt hyvää huolta, mä oon itse tehnyt sillä niinku tämmöisiä hoidollisia toimenpiteitä, laittanut just niinku keräämisen pinnotteen tai jonkun kestovahan ja vienyt sitä myllytettäväksi ja näin, niin fakta on myös se, että silloin kun mä tuon sen autokauppaan, jos mulla olisi vaikka vähän haalistunut, mulla on itsellä musta auto, niin jos olisi vaikka vähän se maalipinta haalistunut ja olisi jotain tämmöisiä hologrammeja ja mikronaarmoja ja näin, niin kyllähän sitten niinku usealla autoliikkeellä on myös omat kaverit, ketä pystyy sen itse fiksaamaan ennen kuin se menee myyntiin. Toikin on varmaan ihan fakta, että vaikuttaa siihen niinku, hintaan, mitä sit kuluttajalla maksetaan siitä autosta, kun hän tulee sitä autoa myymään autoliikkeellä tai niinku vaihtamaan johonkin toiseen autoon. Niin, no, siis sekin on nyt, kun tietenkin se vähän voi vaikuttaa, mutta ei, kun se on todella vaikea, niin kuin, onko se sitten tosi hieno siisti auto vai tosi skeidanen. Niin et sä vois sitä oikein niin kuin mitenkään missään hinnassa niin kuin kumpaankaan suuntaan oikein ruveta perustelemaan ja niin kuin hinnoittelemaan. Tietysti ehkä se, niin kuin, että ehkä just nimenomaan siinä hinnassa, tämä on nyt ihan täysin tällainen niin kuin maallikon näkökulmasta, mutta ehkä ei niin kuin siinä hinnassa, mutta jos sulla on vaikka joku oikeasti todella hyvällä pidolla ollut yksilö, sun on se isällä esimerkiksi on todella hieno tämmöinen BMW Z4, mä en edes tiedä, onko sitä enää tällä hetkellä myynnissä, mutta pari viikkoa sitten se oli just tullut, ja oli niin esimerkillisellä pidolla, tästä kannattaa käydä itse asiassa katsoa meidän Turun Täti-podcastin Instagramista video myöskin, mä en itse asiassa ole ihan varma, oliko se story vai oliko se julkaisu, mutta anyways, tosi hienolla pidolla ollut musta Z4, niin voisi ainakin kuvitella, että ne myyntiajat on niinku pienempiä tai lyhyempiä niinku tuommoisella oikeasti hyvin pidetyllä yksilöllä. Varsinkin jos sitä tulee niinku livenä joku katsomaan versus sit se, että se olisi niinku huonolla pidolla ollut.
Joo, no se on toikin on taas niinku eri asia. Meillä on siis varmasti jo, niinku, jos on tosi siisti auto tai niinku nuukainen auto, niin on myyntipäivät eri, mutta ei sitä niinku hinnassa oikein voi mitenkään. Ei, kyllä. No että jos aletaan nyt purkamaan niin sitä jakson pääpihviä, eli sitä auton hoitamista nimenomaan siitä pesemisen kautta, kun siihen nyt on tässä vähän viitattu, niin... Mä keskeytän. Mulla tuli mieleen se, kun sä puhuit, että ajaa sateessa. Joo. Niin, käytätkö ikinä pyyhkiöitä? Käytän. Ai, mä en pysty käyttämään. Ne jättää niin rumat skraidut silloin. Se on totta. Siksi mä oon pinnottanut mun tuulilasia, että se valuu sit pois, ei tarvitse käyttää pyyhkiöitä. Juu, toi on ihan totta. Multa ei itse asiassa tämmöistä tuulilasin pinnotet löydy. Ehkä sit seuraava auton hankin semmoisen, ei mitään hälyttömiä myöskään maksa ne tuulilasin. Ei, mä oon tehnyt itse se. Juu. No mulla ei välttämättä käsi semmoisen olisi. No en tiedä, ehkä olisikin. Mutta joka tapauksessa käytän pyyhkiöitä ja semmoinen pieni lisäys vielä, että no mulla itsellä on niin kun semmoista autoa, missä olisi takapyyhkiä, kun on tommonen niin koupemainen auto, mutta jos ajaa niin kuin jollain muulla autolla, vaikka jollain maasturilla, missä on sitten niin takapyyhkiä, niin sitä en kyllä sit vahingossakaan ikinä käytä, koska se jättää sitten niin huonommassa tapauksessa, kun se takalasi on niin paskainen ja sitten se menee vahingossa päällä sinne, niin sitten tulee ikävät naarmut ja ihan hirveän näköistä jälkeen. Joo, ja ei naarmujakaan, mutta mä ärsyttää, kun se jättää niinku semmoisen jäljen, että näkee, että on pyyhkiöitä käytetty. Joo, mutta siis käytän pyyhkiöitä ja täytyy myöntää, että pitäisi ne pyyhkiä sulatkin käydä vaihtamassa nyt pikkuhiljaa. Sori, Piis. Joo, ei mitään. Näihin päästään varmaan hiukan niin myöhemmin tässä jaksossa vielä tämmöisiä, pystytään varmaan antaa kuulijoille tai katsojille niin jotain pieniä tipsejä niin tuohon autohoitoon liittyen. Mutta sitä olin kysymässä, että auton pesemisestä, jos lähdetään liikkeelle, niin onko näin, että auton pesemisen A ja O on se, että täytyy konepesua välttää ja aina pestä vain ja ainoastaan nimenomaan käsin? No mä voisin ottaa ehkä alkuun sen verran kiinni, että tällä hetkellä mulla itsellä on se tilanne, että mä asun tämmöisessä niin väliaikaisasunnossa ja asunut siinä nyt 1,5 vuotta. Ja mulla ei ole siellä missään parkkihallissa mitään pesumahdollisuutta, eli mä käyn meidän vanhempien pihalla pesemässä autoa ja me ei asuta mitenkään niin kuin ihan hirveän lähekkään, vaikka samassa kaupungissa asutaankin, että mä asun ihan toisella puolella kaupunkia tällä hetkellä, niin mä oon käynyt niin kuin sanoin äsken, että 2 kertaa viikossa pesee auton käsi, ei pidä paikkaa tällä hetkellä, mä pesen ehkä kerran viikossa tällä hetkellä niin kuin auton käsi meidän porukoiden pihalla ja sit mä käyn harjoittamassa huuhtelussa. Eli se maksaa itse asiassa, täällä on yksi toimija täällä Turussa, ja se maksaa 5,45 kello ilta 9 ja olisiko aamu 6 välillä, niin käyn harjoittamassa pesussa siellä silleen niin kuin sit kerran 2 viikossa. Et auto tulee kyllä pesty niin kuin vähintään se, sanotaan 2 kertaa viikossa, joskus 3, mutta yleensä 2. Mut kerran käsin, kerran konepesus, mutta ilman muuta ehdottomasti ilman harjoja. Et harjapesussa en ole ikinä ollut enkä ikinä tuo olemaan. Juu, se on kyllä aika, kun miettii kuinka kova ne pyöriä on se, vaikka se olisi joku pehmeä harja, niin kun se lyö siihen kylkeen, niin kyllä. Siis ihan sama mikä harja se on oikeasti. Ja siinähän pitää muistaa se, että vaikka ennen kuin ne harjat rupeaa pyörimään, niin siinä tehdään totta kai se huuhtelu, mutta sulla on joskus saattanut olla niin kuin joku niistä edeltävistä autoista, vaikka sun oma auto ei olisikaan mikään niin likainen, niistä edeltävistä autoista joku on voinut oikeasti olla hyvin likainen, että sitä pesty vaikka 0,5 vuoteen, mikä ei ole millään tavalla harvinaista Suomessa. Niin se ei välttämättä se niin kuin kaikki, voisiko sanoa tämmöinen niin kuin pintalika lähde sillä, että siihen tehdään se niin kuin esipesu automaatissa ja sitten ne harjat tulee, niin totta kai se lika jää niihin harjoihin sit kiinni, niin tää on yksi syy, minkä takia en ikinä voi suositella kellekään harjapesua. Niin siellä voi olla, että pientä kiveäkin siinä harjassa jäänyt. Siis nimenomaan. Ja sitten myöskin ihan semmoinen pieni seikka, mikä ei kylläkään niinku, siis pääsy on ehdottomasti se, minkä takia sä et ikinä vie sun autoa harjapesuun. Se, että se jättää niitä pesunaarmoja. Niin myös lisäksi hyvä huomioida, että ne harjat, kun ne liikkuu sitä automaattista rataa siellä, niin ne ei läheskään kaikkiin paikkoihin myöskään pääse. Eli sieltä saattaa niinku jäädä tiettyjä kohtia täysin pesemät siitä autosta, varsinkin jos on vähän niinku muodokkaampi auto, että ei ole mikään tommonen
2000-luvun alun Range Roveri, mikä on niinku pelkkää tasasta pintaa, näin kärjistetysti, niin sieltä saattaa hyvin paljon jäädä paikkoja pesemät. Jostain rekkari niinku siitä yläpuolelta tuommoista. Joo. No käydään tähän väliin sit läpi niin ne auton käsinpesun työvaiheet ehkä. Mä oon Reunasen oppipoikana ne oppinut ja mä tiedän vähän millaisia pesuaineja missäkin kohtaa käytetään ja millaista pesukäsinettä, kintasta ynnä muuta siellä milloinkin kuuluu käteen laittaa, mutta ehkä käydään ne nyt tähän läpi, kumpi haluaa ottaa, Ose vai Reunanen. Mä oon ollut niin paljon äänessä, että Ose ota sä vaan. No siis mun pitää, mä en jaksa hifistellä ihan hifistelyä. Siis mä pesen joka päivä autoni päältä, mutta sitten kun mä tulen aina aamuisin töihin, niin mä vedän sen päältä, mutta sitten mulla tulee se, että mä en jaksa kuivata sitä. Se pitäisi kuivaa, mutta tietenkin ihan ekana niin esipesu, heität foamit, huuhtelet, sitten ihan, no se on taas, että kuinka pitkällä se haluaa viedä. Heittääkö vannehapot, huuhtaa se, peseekö jollain toisella pesuaineella vanteet, jynssää ne oikein kunnolla. Sitten tietenkin ihan kunnon saippua ja mä tykkään semmoisesta kintaasta, semmoisesta pehmeäpintaisesta. Niin sillä jynssäät auton läpi, huuhtelet taas. Sitten mä tykkään kuivata ihan kunnon semmoisen puhaltimella nykyauto. Ja sitten viimeisenä niin tietenkin tommoseen kunnon hyvänlaatuisella liinalla. Joo, no tossa tuli aika hyvin no eri niinku työvaiheet, mutta se miten mä itse aloitan niinku auton pesemisen aina, just mainitsit hyvä foami, on myös tämmöisiä niinku, no on liuotinpohjaisia niinku vaahtoja, sitten on myös ihan tämmöisiä niinku liuottimia, mitkä ei sit niinku. Ja kaikki teillä raudanpoistoa. Niin, kyllä, ja on niinku tämmöisiä esipesuaineet, mitkä ei niinku vaahtoudu ollenkaan. Mutta mä itse tykkään käyttää foamia, en kyllä käytä foamia sitten enää niinku autoshampoon levityksessä, mutta sekin on aika suosittu nykyään, että moni tykkää niinku tehdä käytännössä kaiken sen foamin. Joo, mä niin, ihan kunnon ämpäri, kunnon hyvää tuommoista shampoot, pesuaineita sinne vettä ja sitten ruvet ynssäämään. Kyllä, ja se on hyvä muistaa, että mitä sinne laitetaan sinne foamipulloon, niin se vähän ehkä vaihtelee vuodenajan mukaan, että ollaan me talvessa, ollaan me kesässä, niin kuin periaatteessa niin kuin jämäkkää se tavara on, mitä siellä on, että kuin niin kuin liuottavaa se on. Mainitsin, että mulla on itse tämmöinen keraminen pinnoite mun autossa, on laittanut sen 2 vai 3 vuotta sitten ja se on 6 vuoden vai 5 vuoden takuu. Ja itse asiassa käydään vielä tehdään näin, että käydään nämä niin keräämiset pinnoitteet ja vahaukset ja niin käydään se tämän jälkeen. Mä kertaan vielä, että miten mun oma niin peruspesuprosessi menee. Niin ensiksi foami, sit mä huuhtelen auton painepesurilla. Ikinä en pese autoa ilman painepesuria, hyvin moni tekee myös sitäkin. Mä ihmettelen sitä, ei. En mäkään. Ja itse asiassa joskus voi jättää tämän foamivaiheen periaatteessa välitse, eli sä voit vetää pelkästään niin kuin painepesurilla. Silloin siihen pitää kiinnittää erityisen hyvää huomioon, että se painepesuri on riittävän tehokas ja sitten ehkä niin kuin kaikki kohdat siitä autosta tulee käydä niin kuin erityisellä tarkkuuden läpi, koska silloin kun sulla on se foami siellä, niin se ei haittaa, että jos sun niinku jostain kohdasta, että sä vedät vaan niinku sen painepesurin kanssa sen foamin jälkeen ns. Hutaisemaan läpi, koska siinä on se liuottava vaikutus siinä aineessa. Mutta sitten kun sitä ainetta ei käytetä ollenkaan esipesuainetta, niin sitten sen kanssa pitää vetää tosi tarkasti sen painepesurin kanssa, että mahdollisimman paljon sitä pintalikaa lähtee pois. Sen jälkeen kun mä oon auto huudellut siitä foami-aineesta, esipesuaineesta, niin ihan perus, tai itse asiassa tuossa vähän niinku riippuu, että minkä kokoinen auto on kyseessä. Mä saatan laittaa tässä välissä raudanpoistoaineet ja pienpoistoaineet vanteille, ja jos on pieni auto. Mutta jos on niinku vähänkin, jos on vaikka mun oma auto tai vähän isompi auto, niin siinä tapauksessa mä kinnastelen auto, ihan perus autoshampoot, en mitään pinnottavaa käytä. Siis jotain autoshampoot, mielellään aika hyvin vaahtoutuvaa ja tämmöistä Chenille pesukinnasta, eli ei missään nimessä sientä. Ei. Ja se, minkä takia sientä ei käytetä, niin se sieni itsessään ei hirveästi ime sitä likaa itseensä,
vaan se siirtää sitä likaa siinä maalipinnalla ja tämä aiheuttaa sitten näitä mikronaarmoja. Semmoinen hyvä pesukinnas ja sen kanssa käydään huolellisesti kaikki pellit ja ikkunat, kaikki kohdat läpi ja sit mä laitan ne vanteenpoistoaineet ja huuhtelen auton tässä kohtaa täysin, myös ne vanteet, ja sen jälkeen mä alan sit vanteita pesemään ihan sillä samalla autosampoolla, niin jollain likaisella rätillä, ja tässä vaiheessa mä menen myös sit pakoputkiin, ja sitten mä huuhtelen vielä ne vanteet ja pakoputket uudestaan. Ja mä tykkään ihan, mä laitan aina ekana vannehapat, vannepesuaineet. Joo, siis mä teen joskus näin, siis mulla vähän niinku vaihtelee se, mutta siinä tapauksessa, jos mä laitan ison autoon ensiksi nää vanteille niinku nää liuuttavat niin, mä vedän niinku ihan ennen, niin, mä vedän eka vaikka vannehapoa, vannepesuaineen ja sit vasta niinku laitan foamit. Okei, joo. No siis tässä huomataan, että tässä on niinku erilaisia koulukuntia löytyy, mutta mä otan tosta kiinni. Niin. No mulla on kesken. Okei, no, mä jatkan vielä siihen kuivaamiseen, niin käytän siis tommosia mahdollisimman raskaita, mahdollisimman niinku hyvin imeviä tämmöisiä auton kuivaamiseen tarkoitettuja pyyhkejä, ja sitten silloin tällä myös käytän tuommoista ilmapuhallinta, sitä mitä Osekin käytti, että siihen on siis ihan niinku auton niinku pesuun tai auton kuivaamiseen varten niinku ihan omat tämmöiset puhaltimet, niin mut löytyy myös itseltä semmoinen ei paljon maksa, niin sillä sit vedän suurimmat pois ja sit pyyhkeellä viimeistelen. Ja sitten mä laitan vielä sen jälkeen noi rengas niinku kiillokkeet, eli joko Motoneti silikonispreitä tai sitten jotain tämmöistä niinku levitettävää, eli mitä tämmöisen niinku sienen kanssa levitetään sitten kumeille, niin se sitten kruunaa lopputuloksen. Ja tähän menee aikaa riippuen auton koosta, mutta mulla on itsellä tommonen vanha A7, niin tähän menee sanotaan 45 minuuttia-tunti. Tässä oli kaikki. Oli vähän puuduttavaa kuudella varmaan, mutta toivottavasti tästä sai vinkkejä joku. Kai muuten, mua ärsyttää yli kaiken yksi asia. Mussa vai niinku yleisesti? Eikö yleisesti, kun joku pesee vaikka autoa. Ei pestä noita sisälokareja, lokasuojan kaaria. Aina pestä. Hyi. Siis ne paistaa aina sieltä Kyllä, aina pitää ilman muuta pestä. Ja mä tiedän, että kaikkea sitä tee, ja siihen menee itse asiassa yllättävän paljon aikaakin, kun niitä tekee. Ja tässä on se, että minkä takia kannattaa vanteet ehkä joskus pestä täysin ennen kuin sä rupeat kinnastelemaan autoa. Niin kun sä peset sieltä niitä sisälokareita, niin sieltä saattaa irtoa sitä likaa aika paljon siihen maalipinnalle. Et sen takia riippuen vähän kuin likaiset ne on, niin mä vähän vaihtelen sitä, että mä eka vanteiden kimppuun vai maalipinnan kimppuun. No tässä tuli kohtalaisen laaja-alaisesti nyt käyty läpi toi auton pesemisen prosessi. Mulle ei ihan tämmöistä yhtä syväluotavaa analyysiä valitettavasti ole tähän aiheeseen annettava kuin Reunasella, mutta mä sanon sen verran, että omasta autosta ehkä niinku, jotain, tai joku semmoinen yksittäinen huomio, millä tavalla se ehkä poikkeaa niinku semmoisesta normiauton pesemisestä, kun mulla on kromiset, noi pakoputken niinku ulostulot. Mulla on sama. Niin niihin täytyy niinku kiinnittää kohtuullisen paljon huomioon. Ja olen huomannut, että ihan tommoinen perinteinen tiskiharja on siihen niinku aika hyvä väline, millä ne saa niinku, sen noin ja tuhkan saa siitä niinku, poistettua. Ja sitten toinen juttu, mikä tämmöinen niinku tavan tallaaja on huomannut auton pesemisestä, mä oon muutaman kerran tehnyt sen virheen, että mä oon liian myöhään illalla alkanut pesemään autoa pihalla siis nimenomaan, ja sitten on ehtinyt tulemaan jo pimeä, ja mä oon luullut, että mä oon kyllä ihan huolellisesti pessy. Sitten mä oon ajanut kotiin valaistuun parkkihalliin, niin sitten mä huomaan, että siellä on semmosia niinku pieniä alueita, jotka on niinku jäänyt pesemät, ja sitten mikä ei harmita yhtä paljon, ja sitten täytyy kävellä kotot hakemasta sisältä tai ämpäriä ja pesuvälineitä, ja sitten siellä parkkihallissa niinku valaistus hoitaa se homma loppuun. Mutta mulla on yksi kysymys myös esitettävän, että miten niin mä nyt puhun mistään niinku hyönteisistä tai hyttysistä, jotka niinku on kesäaikaan niinku siinä maskissa kiinni, niitä tulee tosi paljon tietysti, mutta se on varmaan jotain pikeä tai jotain vastaavaa, semmoista ihan pientä mustaa siinä auton niinku pinnassa kiinni, kyljis ja keulassa, ja se on niin hemmetin tiukasti siinä kiinni, että mitä se niinku on ja millä sen saa pois. No se on nimenomaan pike, siihen on oma liuoti. Kyllä, nimenomaan pike, ja se ei maksa missään nimessä paljon käydä ostamassa tämmöinen
siis purkki jostain siis Tokmannista tai Motonetista tai jostain, ei ole mitään maksettuja kaupallisia yhteistyötä nyt, mutta siis 5-10 euroa saat niinku pienpoistoaineen. Ja ehkä se on hyvä mainita tässä kohtaa, kun puhuttiin näistä niinku eri auton hoidon tai auton pesun prosesseista, niin tämä ei ole mitään kallista hommaa. Sä voit viedä, niin kuin Ose sanoo, sä voit viedä tämän niin kuin hyvin, hyvin pitkälle, varsinkin sitten kun mennään niin kuin pinnottamiseen ja näin poispäin, niin tämä voi viedä oikeastaan niin hifistelyssä, kun sen vaan haluaa. Mä sanoisin, että niin kuin painepesuri, se on nyt luonnollisesti se isoin kuluerä. Sulla ei tarvitse olla sitä 300-400 euron kärheriä missään nimessä. 100 eurolla saa ihan riittävä painepesurin autonpesukäyttöön. Ja sitten nämä niinku kinnas, mikä kannattaa muuten pestä silloin tällä pesukoneessa. Sitten raudanpoistoaine, pienpoistoaine, autoshampoo, se foami. Kannattaa ostaa nimenomaan semmoinen painepesuri, missä on foami-vaahdotusmahdollisuus. Niin siis sanotaan, että niinku 150-170 eurolla niin saa ihan varmasti semmoiset vehkeet, millä pärjäät niinku tosi pitkään. Olisiko tässä kohtaa sitten aika siirtyä niin sinne auton sisäpuolelle? Nyt on peseminen tullut aika kattavasti käsitelty. Lähdetään siitä liikkeelle, että no mä voin sanoa omalta osaltani ensin sen, että auton niin sisäpuolelle siistin pitäminen, se on sitten mulla niin vielä ehkä vähän enemmän lähempää sydäntä, mitä tämä niin peseminen, niin kuin tuossa sanoisinkin, niin se on vähän haastavaa, kun siihen ei oikein ole niin tiluksia tällä hetkellä itselläni. Mutta mä ostin tuossa joku aika sitten muistaakseni Motonetista semmoisen mikrokuitukäsineen ikään kuin, ja se on mulla siinä kuskin penkin vieressä, kun on se käsinoja, joka on siis avattava, niin mä säilytän sitä siellä, niin jos on jotkut pitkät liikennevalot ja näin aurinkoinen päivä, siinä näkyy kaikki se pöly niin siinä auton sisäpinnoilla, niin sitten kun liikenne on seis, niin mä en räplää kännykkää, vaan mä vedän sen mikrokuitukäsineen kanssa pyyhin niitä sisäpintoja. Sillä saa oikeasti aika hyvin niin semmoisen pahimman pölyn, jota jos vaikka imuroi auton, niin se on sitten niin seuraavan päivän sitä pölyä on taas tullut sinne, niin semmoisen niin vahva suositus, se on ihan kätevä peli. Mutta sitten Oselle tähän kohtaan vielä myös kysymys. Mä oon joskus pitänyt meidän vanhempien koiria, meidän 2 Labradorin noutajaa golfin takakontissa, kun on pitänyt kuljettaa jonnekin tyyliin mökiltä tai jotain vastaavaa, niin ne karvat, ne on siellä sitten niin seuraavat 2 vuotta. Niin miten täällä autokaupassa, kun tänne tuodaan sit paljon niin autoja jostain eläinperheistä jotain vastaavaa, niin millä tuommoiset niin koiran karvat voi saada sieltä niin huopapinnoista pois, koska ne oikein niin se tuntuu, että kun se karva niin jää siihen pinnalle, niin jotenkin ihmeellisesti se huopa, niin se menee jotenkin niin saakeli solmuun sen karvan kanssa, ja se ei lähde niin sieltä sit niin millään, vaikka sitä yrittäisi ihan niin kynsin niin vetää sieltä pois, niin ei se lähde mihinkään. Sitten se on semmoisia yksittäisiä vaaleja karvoja sillä tai sen mustan niin huovan seassa, niin millä ihmeellä ne saa sieltä pois? Se on maailman ärsyttäviä asia, kun sä huomaat, sä ostat autolla ja tulee vaihdos, ja sä tajut niin tietää, että se on koiraperheestä tai koira-auto, niin se on niin tuskallista. Mutta siihen on siis, no mulla on tuolla semmoinen koiran karvanpoistokivi, no se on aika toimii niin ja näin. Sitten on kaikki semmosia, kaikilla on omat keksintönsä, joku on parempi ja joku huonompi, kaikki mikä se sai TikTokissa pyörii se Furkingi tai joku. Itse asiassa semmoisen mä oon ostanut ja se toimii ihan hyvin. Joo, siis tähän on ihan omat niinku työvälineensä ja mä en nyt tiedä saaks niinku tämmöisestä niinku jostain just perusmotonetista tai Tokmannista tai tämmöisestä, niin mä en tiedä niinku saaks tämän tyylisistä liikkeestä ostettua näitä, mutta sit niinku ihan niinku puhtaasti auton hoito niinku jostain nettikaupoista, niin siellä myydään tämmöisiä niinku semmoisia niinku miksi niitä kutsutaan, tämmöisiä niinku raaputtimia tai semmoisia, niin kyllä siihen niinku työvälineensä on, siihen saa kulua aika paljon, mutta se on niin ärsyttävä homma kuin voi olla. On ilman muuta, mutta työvälineet siihen on ja kyllä ne myös toimii. Et siis mulla on ihan niinku omakohtaista kokemusta mun mopoauton takaluukusta.
mopoautossahan ei Labradorin noutaja saisi kuljettaa, mutta joka tapauksessa mulla siellä niitä karvoja jonkin verran oli, niin on käyttänyt sitten tämmöistä raaputinta ja toimisi kyllä tosi hyvin. Mopoauto? Joo. Mun auton kontti oli pelkkää muovia. Joo, mutta mulla oli, Chatenetissä oli nimittäin huova. Oliko? Niin taisi olla, joo. Kyllä. Mulla oli mikrokaari ja ei riittänyt Chatenet. Joo, meillä oli huova. Mutta anyways, niin se kyllä toimisi. Auton niin kuin sisäpintojen, sisätilojen puhtaanapidosta, niin myönnettäköön, että se on itsellä semmoinen, että ei tule läheskään niin usein vaikka imuroituu tai pyyhitty siis pelyä. Mulla on taas siis sisäpesu, se on, mä en pysty mä ajan autoakin aina melkein tälleen, ettei tule mitään likaa tai mitään. Joo, no siis mä pyyhin pölyt ehkä kerran kuukaudessa ja imuran kerran kuukaudessa. Tälläkin hetkellä, nyt kun eletään lokakuun loppuun, niin tiedätkö, nyt on ollut vähän niin kuin vesisateita ja tämmöistä, ja jossain kävelet jossain niin kuin hiekkaselta, niin kyllähän sitä kuraa ja havuusia ja lehtiä, niin kyllähän niitä kiviä kaikki niin kuin kertyy sinne matolle. Huomenna itse asiassa meidän aamulla porukoittelua imuroimaan omaa auto sisältä ja muutenkin sen pesemään, mutta mulla on Sori, mä keskeytän. Mulla on semmoinen tapa niin tohon noin, että ei se tilanne pääse kehkeytymään niin pahaksi. Niin aina kun ajaa johonkin ja huomaa, että tuli niin kenkeen mukaan jotain lehtiä tai jotain soraa tai hiekkaa sinne, niin aina ottaa se huopamaton, napsauttaa siitä irti ja vähän tamppaa ja laittaa takaisin. Ja se on niin 5 sekuntia, 10 sekuntia ja silleen niin pystyy. Totta kai ei se poista sitä tarvetta, että se auto täytyy niin siivota myös sisältä ja se täytyy imuroida. Mutta se ei pääse niinku missään kohtaa oikein hirveän pahan näköiseksi. Se on totta. Ja sitten kun se tilanne pääsee pahaksi, ja vaikka se ei pääsiskään niinku mitenkään pahaksi, niin silloin tällöin on hyvä. Tämä ei nyt ole välttämättä mikään semmoinen ihan masti-juttu, että oikeasti auton imurointi tekee niillä matoilla siis niinku todella hyvää, ja muutenkin, että sä imuroit sun autoa, vaikka siis kerran 3 kuukaudessa, 4 kertaa vuodessa, niin se on jo ihan niinku ok määrä. Ja imuroinnilla saa tosi paljon niin kuin muutettua sitä sisätiloa ja luukkia. Mutta mulla on höyrypesuri, tämmönen Kärheri, onko se joku T2 kaarmalli tai joku, ei ole mikään niin kuin halvin mahdollinen, on todella hyvä, maksaa joku ehkä 102,5–3,5, mutta siis on oikeasti tosi hyvä ja Kärheristä kun on kyse, niin menee kyllä sitten niin 15–20 vuotta se vehje kovassa käytössä ja sillä saa otettu tosi hyvin myös se, mitä siitä niinku perusimuroinnista jää sinne, eli sitä likaa, mitä sä et niinku sit saa niistä matoista irti, niin sen höyrypesurin kanssa ne saa tosi hienosti pois. Mutta ei ole mikään masti-juttu, mutta jos haluaa niinku täydellisen lopputuloksen, niin sitten on höyrypesuri hyvä. Mä vedän aina tekstiilipesuri, ihan kunnon semmoisen. Joo, no siis mulla on niinku tekstiilipesuri, mutta se on niinku tämmönen automalli, että onko se höyrypesuri tai tekstiilipesuri. Niin, mutta sulla on niinku tekee höyryä. Se on niinku tekstiilipesuri. Niinku ruiskutat niinku shampoo vettä ja sitten imet se silleen. No tossa on myös se ominaisuus tossa meikäläisen pesurissa. Mutta se on semmoinen tosiaan mulle, että mun pitäisi useammin muistaa pestää mun auto sisältä, ei pelkästään ulkoa, että myönnetään se. Yes. No mites on se sitten tämmönen näin, että mulla oli tuossa pari kesää takaperin, me oltiin, tässä on Reunanenkin silloin mukaan, oltiin kalastamassa illalla ja rankkasade pääsi yllättäen, ei ollut vaihtovaatteet mukaan. Ja siis sit, kun oltiin mun autolla niin ajettu sinne venelaituriin, niin siinä tulikin sitten pieni tenkkapoo, kun kaikki on aivan luttimärkiä ja mä en halua, että märkinä mennään istuun niin sinne auton penkeille. Joku sitten istui ilman housuja ja joku istui ilman paitaa ja jollekin laitettiin jotain muovikassia niin siihen takapuolen alle. Mutta pelkääjän paikan penkkiin, siihen pääsi vettä jostain ja tuli semmoiset pienet niin fläkit siihen penkkiin golfissa tosiaan, kun on kangas penkit, niin semmoiset pääsit tulemaan, niin onko mulla mitä mahkua niitä saada enää siitä pois? Nimenomaan tämä höyrypesuri. Just tämä tekstiilipesuri. Niitä tekstiilipesuri. Ja se on itse asiassa, me ollaan se ostettu just niinku penkkien pesu varten, kun näkisit sit niitä väliin, minkä näköisiä just kangaspenkkejä tulee, niin se on just niinku, ei semmoista voi laittaa myynti, jos ei niitä pesee. Joo, siis semmoisen kanssa saa niinku todella hyvin, aika pahankin näköiset penkit niinku saa kyllä hyvin puhtaaksi, että pissulla ei mitään hätää. Joo, siis on ihan niinku sitä varten, että jos on likainen penkki, niin se on niinku semmoinen syvä pesutava, että se kastaa sen kankaan ihan kokonaan
ihan niinku litimäräksi tavallaan, sit semmoista saippua vettä ja se niinku, siinä on semmoinen muovinen kärki ja sillä imetään se vesi sieltä pois. Ja sit, no ei sillä tietenkään niinku ihan kuiva saa ja sit jättää yöksi vaikka noin. Tuut huomenna käymään, niin mä hoidan kuntoon. Yöksi vaikka noin ihan tommoset perus sisätilan lämpäri sinne huutamaan, että se kuivanee. Voila, that's shit. Kyllä. Ihan 6. Puhutaan vielä auton niinku ulkopintojen pinnottamisesta, vahaamisesta. Mulla on yksi kysymys. Kiiltääkö sun ratti? Sulla on nahkaratti, niin kiiltääkö? Kiiltää, mutta siinä on myös kulumaa, mikä on ollut Ei sitä. Ole. Ei, kuluma ei ole kiiltoa, se on likainen. Mua ärsyttää se. Me katsoo mun auto, ratti ei kiillä. Joo, no siis mä kyllä aina pesen siis mun ratin siis niinku kerran kuukaudessa. Ja se on itse asiassa semmoinen, minkä moni unohtaa, mutta jos sä mietit, niin... Sori mä keskeytän, mutta sitä mä en ymmärrä esim. Kun tietenkin autokauppoja ja autojen suurin osa niin on jossain fiksata jossain autofiksaamosta jossain. Niin ne ei pese esim. Ratteja. Joo. Se on niin hirveän näköinen, kun katsot jotain niin kuin vuoden vanhaa autoa jonkun myyntikuvissa, niin se ratti kiiltää. Se on mun mielestä niin hirveän näköinen. Joo, siis ratin pesu on totta kai ihan niin kuin hygieniasyistä niin tosi tärkeät. Mutta mulla on tosiaan niin vanha auto, että sillä oli aika paljon ajettu, 100 tonnia ajettu ennen kuin se tuli mulle, niin siellä oli pientä kulumaa siinä ratissa, mikä ei valitettavasti ole enää pelastettavissa, ellei sitä sit jotenkin pinnottaisi uudestaan. No ei, jollain tavalla ehkä, mutta ei meikäläisen kädet ei siihen riitä, enkä lähde ehkä tohon enää sitä remppaa tekemään, kun en tiedä kauan toi auto mulle enää on. Mutta tullaan siihen auton pinnottamiseen ja auton vahaamiseen. Onko teidän autoissa jonkinnäköistä kestopinnote tällä hetkellä? Mulla ei ole. Ei mä se mun keramistoa. Niin. Se on mun mielestä vähän lympölyä, mutta siis on siis niinku ihan kunnon myllytys ja niinku kunnon tommoset niinku vahat ynnä muuta, mutta ei keramista pinnalta. Joo. Nämä on semmosia, mihin kannattaa niinku panostaa. Sillä ei ole väliä mun mielestä, että onko se keraaminen pinnote, se on aika trendikäs tällä hetkellä. Sitten on myös näitä niinku kestovahoja ja tämmöisiä niin kuin vaikka 6 kuukauden eli ns. 1 talvikauden kestäviä vahoja. Sillä ei mitään niin kuin suurta merkitystä ole. Sillä ehkä vähän pitkässä juoksussa säästää, että jos saatat siihen jonkun oikeasti hyvän kestovahan tai sit keräämisen pinnotteen. Mä tiedän, että ajan keräämisen pinnotteen vihaaja. Mutta joka tapauksessa niin siihen kannattaa panostaa, vaikka mä itse olen tosi kiinnostunut autohoidosta ja koen, että on ihan hyvät kädet niin kuin auton pesemiseen, niin mä en lähde silti itse esimerkiksi niin kuin myllyttämään omaa autoani tai laittaa mitään näitä pinnotteja. Et siinä vaiheessa mä vien sitten niin kuin ammattimiehelle sen. Ja tässä kannattaa niin kuin kuluttaja olla siinä mielessä tarkkana, että katsoo vähän kenelle sen vie. Et joku kerääminen pinnote, oikeasti hyvä pinnote tai kestovaha ja vaikka niin kuin two-step myllytys. Eli nämä myllytykset on niin kuin vaikka one step, two step, three step, eli kuinka monta kertaa, niin kuinka monella eri niin kuin tasolla sitä myllytetään. Niin jos on vaikka niin tämmöinen two-step myllytys ja kestovaha tai kerääminen pinnote, niin sä et saa sitä niin kuin 150 tai 250 eurolla, vaan siinä tapauksessa pitää olla oikeasti valmis maksaa sitten, niin kuin puhutaan yli 500 eurosta, jotta se on niin kuin tämmöinen laadukas. Et ei välttämättä kannata niin kuin ihan jokaiseen yhtään sen tarkemmin niin kuin spesifioimatta tähän niin kuin kuvausta, mutta ihan jokaisen ehkä tämmöisen niin kuin autopesulla ei kannata viedä, vaan kannattaa niin kuin kääntyä oikean ammattilaisen puoleen. Et mulla itsellä tosiaan maksoi, mä sain sen Black Friday-tarjouksesta silloin 2 tai 3 vuotta sitten, niin mulla maksoi muistaakseni, oliko se sitten 500 tai 600 se mun two-step myllytys ja sitten monen vuoden takuun omaava kerääminen pinnata ja ollut tosi hyvä. Ja sen normihinta oli silloin, oliko se 700 vai 800. Ne voi maksaa myös paljon enemmän, mutta tämä on semmoinen, mihin kannattaa niinku kiinnittää huomioon. Niin, ja kannattaa siinä kiinnittää huomioon myös, eihän kerääminen pinnot ole silleen vaikea tehdä. Joo, no ei siis varsinaisesti, onhan niitä semmoisia, mitkä sä teet itsekin voit tehdä. Niin, mutta siinä on just se, että ketä sen keräämisen pinnotteen ennäs voi ketä vaan tehdä, mutta mitkä esityöt siihen tavallaan tehdään. Että jos ei sinne kunnon myllytetä, kaikkea jätetään hologrammia, kaikkea siellä laitetaan se kerääminen pinnote, niin se on sitten niinku, niiden korjaaminen niin on ihan niinku hirveä touhu. Kyllä. Et
panostakaa siihen, mihin te viette, panostakaa siihen palvelujen ja tuotteeseen. Näihin sanoihin on varmaan hyvä lopettaa tältä erää. Ei varmaan ihan hirveästi mitään lisättävää ole. Tuli autohoito, niin käyty aika juurta jakseen läpi niin ulko- kuin sisäpuolelta. Me ollaan vielä Reunasen kanssa fiittaamassa seuraavassa, eli videosarja numero 10, tai jaksossa numero 10. Mitäs me silloin on aihelistalla? Eikö me vähän käydä läpi, että niinku, mistä meillä tulee autot, autokauppaa ja ynnä muuta. Et se on sitä oikein niinku, taidetaan ymmärtää tai ihmetellä aina, kun jos mä sanon, että mä ostan suoraan yksityisellä, niin se on jotenkin hirveä asia, mutta käydään vähän sitä läpi, että miten se toimii. Kuulostaa hyvältä. Kiitoksia tästä jaksosta numero 9. Palataan ensi jaksossa. Kiitos.